No ilman muuta siinä on vielä tämä pelaajatarkkailu. Toinen tavoite on pelillinen tavoite, eli me ei Karjalan turnauksessa onnistuttu pelillisesti kovin vahvasti. Meillä on paljon parannettavaa siinä. Eli tämä on meidän viimeinen turnaus oikeastaan harjoitella valmistautumista tämän pelitavan suhteen niin olympialaisia ajatellen. Kyllä meidän pitää saada pelin rytmi erilaiseksi. Nyt oli ehkä vastustajat aika hyvin valmistautunut Suomeen vastaan. Ne halusi voittaa Suomen Karjalassa ja se teki myös meidän pelin vaiheessa. Ja totta kai sitten myös voittaa yksittäiset pelit turnauksessa, mikä tulee olemaan kova haaste. Tsekit ensin kotikentällä vahvalla, varmaan olympiapainotteisella joukkueella ja vielä olympiapainotteisemmalla joukkueella, niin Venäjä Sotsissa, niin siellä on kovat vastustajat ja sitten kolmas vielä Ruotsi. Siinä on ihan joka peli tavoitettava.